Kyllä minä olin J.P. Koskinen, niin sinä olit Miettinen. Ja mitäs? niin, olen myös päätoimittaja Kimmo Miettinen. Ja jos ihmettelet, että tätä meidän molempien mieletöntä habaisuutta, se johtuu siitä, että kannamme tämmöisiä laatikoita, 20 kappaletta, ja niissä on sisällä uusia manifestilehtiä. Että ne tuli tänään nauhoituspäivänä. Ja riemu oli aika suuri. Eli ehkä olette kuullut, ehkä ette, Manifetsi, sekakulttuurilehti, mesenaattikampanja, herra jestas, kiitos kaikille mesenaateille, meni niin kuin moninkertaisesti överiksi yli sen, mitä uskottiin toivoa edes salaisissa sydämemme sopukoissa. Eli kiitos todellakin kaikille, eli jotka maksota lehden. Ja tässä vaiheessa, kun katselette tätä, niin lehti on varmaan tilaajilla kourassa ja levykauppa X:stä, Huutonetistä, kaikesta joka puolelta näitä saa. Tämä on ihan hyvä läpyskä, ihan oikeasti. Ja miksi on, siitä kehtaa mainita tässä yhteydessä on se, että siis tämä ei ole rokkilehti pelkästään. Täällä on myös kirjallisuutta, hörhöilyä, taidemusiikkia. Ja on täällä myös uutta ennen julkaisematonta Jimi Tommisen tekstiä. Kyllä, kyllä. Ja tietysti myös komeita tatuoituja miehiä. Kyllä, siinä sitä nyt on 20 laatikollista. Joo. Se tuntuu nyt vielä pykälää omammalta. Varsinkin kun mä kirjoitin eilen illalla ja tänään aamulla, niin muutakaan en keksinyt, niin joka ikisen etukäteen maksan, eli näiden mesenaatan, eli 333 ihmisen nimet ja osoitteet. Näpyttelin koneella ja tulostan niistä sitten osoitelappuja jossain vaiheessa, mutta se oli itse asiassa, aluksi vaikutti siltä, että tämä on ihan vihoviimeisen tyhmää hommaa, mutta sitten mä muistin, minkä takia mä aikanaan Hilsen-lehdessä tein saman jutun. Eli lehden päätoimittajalle ei ole huono asia se, että tietää, kelle niitä lehtiä menee. Tulee niin kuin tavallaan semmoinen pykälää läheisempi suhde lukijoihin. Varsinkin kun näissä mesenaattien joukossa oli huomattavan paljon tuttuja. Niin, no joo, kyllä, kyllä. Siinä on 1000 lehtiä, aikamoinen määrä. Mutta sitten se lähtee sulaan. Niin, ja jouluksi kakkosnumero. Mutta mitäs muuta? Eihän me voida Manifetsista sen enempää puhua, koska me ollaan vielä luettu sitä, mutta vähän meillä täällä näitä luettujakin kirjoja. Ai niin, sulla oli tästä jotain reklamoitavaa. Silloin, kun me puhuttiin tästä hiilijalanjäljillä, eli kollega Koskisen kirjasta, niin mä en ole vielä lukenut sitä, eli mä en pystynyt kommentoimaan sitä. Sen jälkeen mä oon lukenut tämän. Ja tämähän on aivan älyttömän mukava kirja. Ja opettavainen kirja, vähän pelottavakin kirja, jos ajattelee sitä faktaa, mitä se pitää sisällään. Mutta mun mielestä jännin tavallaan ristiriita tässä oli se, että tämähän on oikeasti synkkää luettavaa. Tai sanotaan, että se fakta on synkkiä. Mutta tämähän on sun hauskin kirja, mitä sä oot ikinä kirjoittanut. Joo, siis se on, tieto on hallussa, niin ehkä siitä tulee. Niin, eikö oikeasti sillä lailla, että mä luin tätä ja mä olin, että ei helvetisti, hihihihi. Koska se mahdollisesti vähän tumman puhuva asia on erittäin merkkeellä tavalla ilmastu. Täällä on hauskoja juttuja hiihtämisestä ja kaikenlaista muustakin. Plus nämä sun omat tilastot, kaaliot. Niin, no joo, ne on pitkän työn tuloksena tullut tietysti, mitä on itse tehnyt ja kaivannut ja muuta ja sitten lainannut ja tehnyt. Kaivannut ja kaivannut. Niin. Niitä on paljon tullut tehtyä, että sitä ei niin itse silleen tajuakaan, kun katsoo sitä 25 vuoden työtä, että mitä siellä on. Koska kaikki järkevät ihmiset tykkää tilastoista ja kaavioista. Niin, samaa mieltä, mutta kaikki eivät ole samaa mieltä. Mitä? Ihan uutta tietoa. Minkälainen, tämä oli silloin suhteellisen tuore, silloin kun puhuttiin tästä, niin minkälainen myynti ja palaute on ollut suhteessa sun niin kuin normaaliin fiktioon? En mä myynnistä kyllä osaa sanoa mitään, mutta kyllä mä niin kuin veikkaan, että huonompi se varmasti on. Palaute on ollut ehkä hämmentynyt, että osa joka ei niin kuin tunne mua ollenkaan kirjailijanakaan, niin on tullut sellaista palautetta, että miksi kirjailija sekaantuu matemaattisiin malleihin. Ja kun tiedän, että meillä on tutkinto tietysti matematiikastakin, niin hämmästyneenä katselin, että mitäköhän tämä nyt tarkoittaa. Että kun sä potkit vähän aisan yli, niin se aiheuttaa kaikenlaisia reaktioita. Joo, ymmärrän. Ja se on niin kuin sä sanoit, niin se on niin kuin, sitähän ei ole niin kuin tehty sillä tavalla saarnaamis- tai opettamismielessä, että se on niin kuin ymmärrettävyystasolla se, mitä se pitää ollakin, niin sitten on sanottu, että
liikaa yksinkertaistettu ja sitten toinen on taas sanonut, että liikaa kaavioita. Se on tätä. Joo. Kaikki mutta, pitäisi pystyä aina sanoa niin kuin yhdellä sanalla. Jos ilmastonmuutos kiinnostaa, niin täällä lukee takakannessa ilmastonmuutoksesta ihmisen kokoisesti. Ihan vilpittömästi, vaikka et olisikaan siinä, niin suosittelisin tätä, koska tämä samaan aikaan opettaja nauratti, se on hyvä. Mulla on vaan pieni ongelma tämmöisten tämän tapaisten tai ylipäätään niin kuin tietokirjojen kanssa, koska mulla on niin sanottu Detroit-kompleksi. Detroit-kompleksi, tiedätkö? En. Et kumpi on parempi, Stooges vai MC5? No, niin. Ja mä olen aina sitä mieltä, että se mitä mä oon viimeksi kuunnellut on parempi. Niin, ja samalla lailla, jos mä luen tietokirjan, niin mä olen sitten sen kirjoittajan kanssa samaa mieltä niin kauan, kunnes joku muu sanoo jotain muuta. Se, mutta näin. Joo, niin mennä. Se on aina tämmöistä, että tässähän oli se just, että tämä pidetään niin semmoisena, että ei niin lähde avaamaan tätä sen enempää. Että tämä on niin tiivissä paketissa. Mm. Ja mun mielestä mä onnistuin siinä ihan fine. Ja sen takia näitä kuviakin on paljon, että siinä on havainnollisia kuitenkin, että ihminen jotenkin helpommin havainnollistaa asioita, jos se näkee tämmöisiä käyriä, kun se, että se lukee vaan tekstistä sitten. Mutta tyylilaji oli vähän erilainen, niin kuin huomasit. Kyllä, mutta sä kirjailijana teet kuitenkin aika paljon keikkaa. Käyt puhumassa, esiintymässä, miksi niitä nyt sanotaan. Mm. Onko tämä kirja tuonut mitään niin kuin tämmöisiä ilmastonmuutosasiantuntijapaneeleita? No itse asiassa niitä olisi ollut jotain, mutta niin kuin jäi koronan jalkoon. Niin, totta. Mutta ei niitä ollut niin kuin mainittavasti. Että ehkä ne ei luota muuhun niin kuin asiantuntijana sitä, siinä mielessä, että ei ehkä arvosteta sitä tilastollista näkemystä, mikä minulla on, eikä uskota ehkä niin paljon, että mä oikeasti olen seurannut mitään, vaikka totta kai mä olen niin kuin tutkinutkin sitä. Eli sun pitäisi lopettaa fiktio ja kirjoittaa lisää. Niin, 3-4 tietokirjaa lisää, niin 15 vuoden päästä voisit olla jo arvostettu asiantuntija. Joo, se on vähän Suomen ongelma on se, että sä voit olla yhdessä asiassa hyvä, mutta monessa. Okei. Okay. Ja näistä fiktioista puheen ollen, Murhavuosisarja jatkuu, että ollaan taas siinä tilanteessa, että siinä on kirja, mutta et ole lukenut. En ole lukenut, niin sä ilmeisesti oot, niin kerro nyt jotakin. Heinäkuun hurmeiset niityt on tämä uusi nimeltään. Osa 7. Tästä nyt näkee nyt sen, että viimeinen puolisko mennään uusilla kansilla. Se on niin kuin ensinnäkin se, että kuva on siirtynyt takakanteen. Ja sitten tämmöiseen selkeäseen väritykseen. Äänikirjat, niin kuin tiedät, ne on nyt kuuminta hottia, niin ne on uudelleen brändätty tällä kansimalla. Okay. Mutta se tietysti tekee sarjasta niin kuin helposti löydettävän. Olkoon sinne vanhatkin kannet oli ihan fine. Mutta tämä on ihan niin kuin 7. osa. Teoriassa on mahdollista, että kaikki 14 katsojaa ei tiedä, mikä tämä sarja on. Niin kerros korkeintaan 19 sanalla, että mistä siinä sarjassa on kyse. Joo, eli tämä on niin kuin pitkä sarja, jossa jokaisessa kirjassa on niin kuin yksi rikostarina, semmoinen, että mikä ratkee sen kirjan aikana. Mutta sitten tässä on niitä pitempiä kaaria, mitkä menee monen kirjan yli. Ja tässä on siis sukutarina pohjalla sitten tämä Arosun suku, mikä sitten paketoidaan niin kuin 12 kirjan aikana niin kuin loppuun. Selvitetäänkö tässä kirjassa mitään suomalaista legendaarista selvittämättöntä rikosta? Ei, eli ne periaatteessa niitä oli niin kuin kaksi on ollut, se Bodom ja Auer. Ne oli niin kuin eka kolme ja sitten seuraavat kolme oli se Auer. Mutta nyt tässä ei enää sitä ole, tämä oli se mun suunnitelmani menee, mutta tässä on vinkkejä sivujuonne sen tilalla, että liittyy niin kuin vanhaan Hämeenlinnaan. Ja sitten katsotaan vanhaan Hämeenlinnaan, niin vanhaan Hämeenlinnan kaupunkia, joka ei ollut siinä paikalla, missä se nyt on, vaan oli pohjoisempana. Eli linnan pohjoispuolella oleva vanha kaupunki. Hämeenlinna hälytin suli, niin, se on mainittu nyt niin paljon. Niin, kohta tulee uusi kaupunginjohtaja ja muut tänne varmaankin ihmettelemään, että mitä täällä Hämeenlinnasta puhutaan. Pistetään tästä katkia ja lähdetään karkuun. Näin tehdään.